100-heppainen perus Honda huolto 5-metrisessä silverissä. Huolto heti, kun kausi on päättynyt. Saadaan moottori kuntoon sillä lailla, että pääsee kausi jatkumaan heti, kun jäät lähtee. Jaha, kone huolto. Terve. Terve, morjesta. Tuosta vaan. Selvä. Asiakkaan olisi hyvä käyttää valtuutettua huoltoa ja mielellään samaa paikkaa. Sillä pystytään varmistamaan, että saa se huollon, minkä tarvii, että tehdään asiat oikeassa järjestyksessä. Ja pystytään tarvittaessa vaikka vähän jakamaan niitä töitä, että se ei kerralla tulisi aina niin kalliiksi. Otetaan alussa diagnostiikka moottorista, tarkastetaan tunnit, tarkastetaan vikakoodit. Katsotaan, mitä moottorille tarvii tehdä ja mitä sille kannattaa tehdä. Alkuperäisillä varausilla varmasti varmistetaan, että se toimii niin kuin kuuluu. Järjestys tietenkin on kaikilla sallittu, mutta yleensä pannaan öljyt valumaan, otetaan perä pois, päästään vesipumppuun kiinni. Ja yleensä jo tässä vaiheessa niin kannattaa tehdä itse miehen niin miettiä, että osaako varmasti, että sitten on huollot on sitä varten. Peräöljyssä. Onko magneetissa rautaa, metallia, yhtään tuntuu kovalta sormen päässä, niin kannattaa kääntyä huollon puolelle. Öljyt valumaan, tässä tapauksessa kirkkaat, hienot öljyt, ei vettä seassa, homma jatkuu. Otetaan koneesta posket pois, päästään kone moottoriin kunnolla kiinni. Tässä tapauksessa säädetään venttiilit. Tarvii vähän purkaa katteita ympäriltä. Ja öljyt valumaan, sama juttu. Tuumat öljyt tehnyt työnsä. Ei ole maitoa, ei ole vettä. Perusjuttua öljyn suodattimet. Eli moottorissa öljyn suodattimet vaihdetaan, polttoainesuodattimet vaihdetaan. Kyseisessä moottorissa on moottorissa itsessään kaksi suodatinta, veneessä vedenerotin. Ja äärimmäisen tärkeää, että ne kaikki vaihdetaan oikeaan aikaan, koska veneen moottori autosta poiketen niin pyytää polttoainetta, eli imee, ja jos siellä on joku tukossa, niin ongelmat on varma. Tässä on korkeapaine polttoainesuodatin, noin 300 tuntia ajettu, niin rupeaa olemaan aika musta. Sitten tämmönen, minkä pystyy T7-mieskin tekemään, eli tää on nyt tää matalapainesuodatin. Kumissa kiinni, pysyy. Sitten jo moottorissa on oma vedenerotin ja siellä on hälytin pohjalla. Eli jos moottori piippaa, muuten toimii, niin hyvin luultavasti, että on vettä päässyt sinne. Termostaatti tai termostaatit. Avataan, puhdistetaan. Tässä kyseessä kannen termostaatti, kyseisessä moottorissa sekä kannessa että lohkossa. Molemmat auki, puhdistetaan, että toimii. Venttiilisäätö. Tulppien tarkastus. Sytytystulpissa. Iridium-tulpat kestää pidempään, kovin paljon kalliimmat, mutta varmasti toi. Sitten venttiilisäätö tässä moottorissa 2 vuoden välein 400 tuntia. Ja nämä on semmosia, mitä kannattaa sitten huollon suorittaa vakavan vahingonsa aikaa, jos itse menee räplää eikä osa. Anodit, sinkkiä, alumiinia, magnesiumia. Tärkeää on, että sinkit on kunnossa tai anodit on kunnossa, että moottori ei itse lähde syöpymään, sitä on mahdoton pysäyttää. Siipipyörä tarkastetaan, että siipipyörä itse on ehjä. Siivet pumppaa vettä, siivet ei saa jäädä kippuraan. Itse siivet on ehjät, ettei palasia irtoa. Kaikkeen laitetaan rasvaa, kierteet rasvataan, lähtee myöhemmin auki. Tärkeää on muistaa, että moottoria ei käytetä kuivana missään vaiheessa. Pannaan perä paikalleen. Peränpultit puhdistetaan, rasvataan. Potkuriakselit putsataan, rasvataan uudelleen.
potkuritarkastus. Kalastajan potkurissa aina pientä klommoa. Parempi olisi, että se olisi täysin virhe. Rasvaa prässillä nippoihin. Ja tuoreet öljyt moottoriin. Ja tässäkin tapauksessa niin ehdottomasti valmistajan suosittelemaa öljy. Polttoaineen sekaan laitetaan stabilisaattori, joka takaa, että tämän päivän polttoaine syttyy keväällä tarvittaessa ongelmittaa. Veden erotin veneestä. Sitten koekäyttö. Tässä meillä on palju vähän glykoliseassa. Moottori käyntiin. Eli ajetaan stabilisaattorit moottorista läpi. Katsotaan, että vedet kiertää, vaihteet toimii. Ajetaan moottori lämpimäksi. Tässä tapauksessa nyt saadaan diagnostiikkaa. Kyseinen moottori jättää vaihteen vaihdotkin talteen. Eli jos ongelmia tulee, niin nähdään vähän, että miten on ajettu ja miten on käytetty. Tässä katsotaan termostaatit. Moottori lämpenee, termostaatit aukeaa, toimii oikeassa lämpötiloissa. Moottorit lataa. Tässä on meillä salaisella reseptillä talviuuni. Laitetaan moottori, sylinterit öljytään, että talven aikana ei hapettumaan ruostumista pääse tapahtumaan. Moottori niin sanotusti nukutetaan talveksi. Keväällä kyllä vähän savu pölähtää kun lähtee, mutta se on ihan normaali. Ja siinä on nytten moottori huollettu, merkinnät huoltokirjaan, leima paperiin ja totta kai kirjataan huoltomies maahantuojalle näkee mitä on tehty.